Joo, tässä taas. Elon Musk on pistänyt Twitter-kauppansa vähän jäihin, tai ainakin odottamaan, kunnes se selvittää vähän asioita. Jos sinä menisit esimerkiksi ostamaan autoa, ja sitten lukisit tekniset tiedot ynnä muut vastaavat, ja tällä tavalla ja näin päin pois, sitten kun sulle auto annetaan, niin oho, tässä onkin jotain ongelmaa, että nämä ihan täsmääkään nämä tiedot, mitä tässä on ja mitä sä ostit. Niin kuin esimerkiksi, että hei, polttoainetankki on paljon pienempi, moottorin tilavuus on paljon huonompi, ynnä muu tehokkuudessa ja nopeudessa, ynnä muissa kulutukset ja kaikki muut on vähän eri kuin mitä oli luvattu. Eikö siinä vaiheessa se on vähän petos ja niin kuin kaupan purku on niin kuin sallittua? Ja tämä voi olla melkoinen ongelma. Hei, ihmiset voi valittaa siitä, jos käy pikaruokalassa ja mäkkärissä tai muissa, että hei, tässä ei ole kaikkea. Ja sä maksat siitä ehkä vain pari euroa. Mitä sä maksat, jos se on nyt 10 miljardia? Niin siinä vaiheessa, kun tällainen rahasumma on kyseessä, sä odotat, että sillä tuotteella on jotain niin kuin taustalla. Ja tämä voi olla Twitterillä nyt ongelma. Tällainen virallinen tilanne oli kai, että noin Twitterin arvion mukaan noin 5% käyttäjistä on botteja. Mitä jos se onkin suurempi, kun se virallisesti ilmoitettu? Silloinhan se on... No, en mä tiedä, onko se petos kaupan suhteen tai mikä lainopillinen, mutta ainakin moraalisesti se on vähän väärin. Ja Elon Musk on nyt pistänyt tässä vähän selvityksiä, että mitäs tässä nyt on. Twitterin joutuu itse selvittämään, että pitikö tämä 5% paikkansa. Jos ei pitänyt, niin sillä on muuten melkoinen ongelma. Musk voi perua kaupan. Ja eihän se silloin vastuussa, eikä se joudu niitä korvauksia maksamaan, koska Twitter valehteli. Ja jos se valehteli tässä asiassa, niin sillä on vähän suurempiakin seurauksia. Koska on havaittu, niin kuin sanoin, että mikä sen bottiarmeijan koko on siellä oikeasti Twitterin kannattajissa. Ja niitähän on kai tapauksia, että jotkut poliitikot, yritykset, julkisuuden henkilöt ja nämä muut vastaavat tapahtumat, ne on saanut paljon seuraajia. Mutta mitä jos ne ei ole oikeita, ne on vaan niitä botteja, tekoälyluomia, pieniä seuraajia, jotka kommentoi jotenkin, mutta ei ole oikeita. Kato, sillä tavallahan saadaan firman, julkisuuden henkilön, ynnä kaikkien muiden poliitikkojen ynnä muiden vastaavan kannatus nousemaan. Hei, kato kuinka paljon mulla on seuraajia ja muita vastaavia. Vähän valheellista. Miten käy yritysten osakekursseille, poliitikkojen suosioille, julkisten niin kuin yleisestikin kannatusta ja ynnä muuta vastaavaa? Oho, se ei olekaan todellista. Se on ostettu. Kuinka paljon? Eli tämä voikin olla mielenkiintoinen tilanne. Tämä on itse asiassa aika mielenkiintoista, kun Elon Musk oikeasti ottaa Twitterin. Tästä kun sitä kaivaa, niin paljastuu vähän kaikenlaista. Eikö tämä ole vähän niin kuin ennen vanhaa, kun maalta peräisin, kun sontakasaa kaivetaan, niin sen mielenkiintoisemmassa, mitä syvemmälle mennään, niin sen pahemmin sitten rupeaa löyhkäämään. Ja kaikenlaista mielenkiintoista voi ruveta löytymään. Ehkä tässä Twitterissä on sama juttu. Katsotaan, miten käy. Tämä on mielenkiintoista. Me nähdään suoraan, millä tavalla someyhtiöt on toiminut. Twitter, joka on suuri. Tai suurimpia. Mitenköhän muut toimii? Tämä varmasti heijastuu muihinkin yrityksiin, someyrityksiin ja muihin, että mitäs täällä taustalla on? Onko täällä niin paljon käyttäjiä? Jos ei, onko näitä botteja enemmän? Ja ohjaillaanko niillä meidän mielipiteitä ja näkemyksiä? Tässä kaikki. Jatko.